Joo. Tänään keskiviikkona, oliko nyt 30. päiväkö taisi olla tänään, niin täällä ei Kalvan uimahallissa ollut vettä, kun tulit. Suihkussa altaassa oli vettä, mutta taas kun poistuit, ei ollut saatana tipan tippaa tullut perkele vettä. Että oliko erikoinen, että ihmettä ei asiakkaita varoitettu, että älkää kuvitelko, että täällä voitte pestä tullessanne tai poistuessanne, että uitte vaan. Pikkusen palautetta Tampereen kaupungille. Oli meidän aika hupasa reissu. Onneksi en erehtynyt saippuimaan, en tullessa enkä mennessä, kun olin käynyt suihkussa ennen tänne tuloon. Tervasamppoon kerran, mutta oli kyllä vähän vittumainen temppu. Voisiko kaupunki informoida jatkossa paremmin? Kuntavaaliehdokas Tampere Seppo Lehto vaatii parempaa palvelua Tampereen kaupungilta tiedottamisen suhteen, että kun tullaan uimahalliin, niin tosiaan on oikeus ja mahdollisuus pestä, eikä tarvitse tulla niinku tällaisella vähän vittuuntuneella mielellä poistua. Se on moro. Onko mitään palautetta tullut? Mennessä? Mitä? Siinä on kyllä loppu siinä, että se on tiedossa ja voi kestää noin viikon verran. Onko vieläkin viikon verran? Mä en osaa sanoa, se on kaupungin juttu ja sinne voi laittaa palautetta. No en mä kato, kun mä tulin, niin en mä huomannut tässä, kun mulla oli tää ranneke valmiina. Joo, se on tuossa seinässä myös se lappu, Voi että helvetti. paine on nyt. No sitä ei ollut painetta. Ei kourallista tullut vettä, kun tuli sisään ja sama juttu. Juu, se oli eilen illalla ihan sama, se on tuosta maa-uimalasta kai nyt kiinni. No joo, oli, mutta